الله أكبر الله أكبر. Minä olen ylikonstaapeli Anne Werlin. Ja minä olen komisario Jarmo Heinonen. Seuraavan videon tarkoituksena on informoida poliiseja Suomessa asuvista muslimeista ja heidän tavoistaan. Moi, mä oon Sahra, oon muslimi ja tällä videolla kerron islamista. Islam, maailman toiseksi suurin uskonto, sai alkunsa 600-luvulla, kun profeetta Muhammed nimitettiin viimeiseksi lähettilääksi. Nykyään muslimeja on maailmalla yli 1,7 miljardia, joista viidesosa asuu Lähi-idässä ja loput ympäri maailmaa, esimerkiksi Länsi-Afrikassa, Keski-Aasiassa ja Kauko-idässä. Vuoteen 2030 mennessä muslimien uskotaan kasvavan 2,2 miljardia. Muslimit voidaan jakaa kahteen pääryhmään, shioihin ja sunneihin. Valtaosa muslimista Suomessa ja maailmalla ovat sunneja, mutta esimerkiksi Iranissa ja Irakissa suurin osa ihmisistä edustavat shia-islamia. Shioin ja sunnien tavat ja säännöt saattavat kuitenkin poiketa toisistaan hieman. Kaikki muslimit uskovat kuitenkin yhteen Jumalaan, täydelliseen ja muuttumattomaan Koraaniin, Jumalan viimeiseen lähettiläiseen profeetta Muhammediin, enkeleihin, tuomiopäivän ja tuonpuoleiseen sekä islamin viiteen pilariin. Muslimien velvollisuuksiin kuuluu rukoilla 5 kertaa päivässä, lahjoittaa rahaa hyväntekeväisyyteen, paastota Ramadan kuukauden aikana ja käydä Mekassa ainakin kerran elämässä pyhiinvaelluksessa. Muita muslimeille ja islamille tunnusomaisia piirteitä ovat muun muassa musliminaisten käyttämä hijab, moskeijat ja niille tyypillinen arkkitehtuuri, islamilainen taide ja kalligrafiat sekä rukouskutsu, joka kaikuu moskeijoiden korkeista torneista minareeteista 5 kertaa päivässä. Suomeen saapuivat ensimmäiset muslimit 1800-luvun lopulla. Nykyään muslimeja on noin 60 000, joista suurin osa on saapunut viimeisen parin vuosikymmenen aikana. On tärkeää huomata, että islamia seuraavat monen eri kulttuurin ja kansalaisuuden edustajat. Nämä erot saattavat näkyä vahvasti muun muassa vaatetuksessa ja sosiaalisessa käyttäytymisessä. Muslimeilla on 2 suurta juhlaa, Eid al-Fitr eli paaston päättymisjuhla sekä Eid al-Adha. Nämä juhlat ovat muslimimaissa vapaapäiviä ja tällöin vietetään aikaa sukulaisten ja ystävien kesken ja jaetaan lahjoja. Muita muslimille tärkeitä tapahtumia ovat muun muassa shia-muslimien viettämä Muharram-kuukausi, jolloin shiat surevat profeetta Muhammedin lapsenlapsen marttyyrikuolemaa. Ja muslimien kasvavan määrän takia tämä alkaa näkyä myös katukuvassa. Esimerkiksi helsinkiläinen kauppakeskus teki juuri historiaa järjestämällä ensimmäistä kertaa tempauksen Eidin kunniaksi. Ja muslimit tietenkin kiittivät kovasti, sillä tällä tavalla he tunsivat olevansa osa yhteiskuntaa. Jotta saisimme selkeämmän kuvan muslimien odotuksista poliiseja kohtaan sekä saisimme kuulla lisää heidän kokemuksistaan poliisien kanssa, videoprojektista vastaavat nuoret ovat haastatelleet Suomessa asuvia muslimeja. Mun nimi on Suad Onniselkä. Mä toimin fysiikan ja matematiikan lehtorina Vesalan yläasteen koululla. Mulla on oikeastaan melko positiivinen käsitys Suomen poliisista. Suomen poliisi on hirveän monokulttuurinen työyhteisö. Siellä on vähän monikulttuurisia työntekijöitä ja tuntuu myöskin, että semmoista monikulttuurista osaamista on vähemmän kuin ehkä muissa viranomaisissa tällä hetkellä. Pitäisi olla uskontosensitiivisyyttä silloin, kun
on tekemisissä muslimien kanssa. Tämä tarkoittaa jotenkin pieniä asioita, kuten se, että kun mennään moskeijan sisälle, otetaan kengät pois ja välttämättä vastakkaisen sukupuolen edustaja ei halua kätellä. Tämä ei ole sitten tietystikään mikään epäkunnioituksen merkki. Itse olen suomalainen muslimi ja mä erittäin mielelläni kättelen myöskin vastakkaista sukupuolta. Tämä on sellainen asia, josta ei varmasti virkamiehenä kannata loukkaantua, vaan kysyä ihan reilusti, että kätteletkö. Tää sitä kautta saada jo sitä luottamusta siihen tulevaan kanssakäymiseen. Suomen poliisin pitäisi ehdottomasti varmistaa, että silloin kun se esimerkiksi tekee ulkomaalaisvalvontaa, että se ei harjoita etnistä profilointia. Musta olisi hirveän tärkeää kohdata muslimikin ihmisen. Eli ei välttämättä niinkään sen oman uskontonsa edustajana, vaan yksilönä, jolla on omia mielipiteitä ja oma tapa esimerkiksi tulkita islamia. Muutenkin poliisin pitäisi varmistaa, että poliisivoimissa työskentelevillä ihmisillä on tarpeeksi tietoa islamista, ettei tule minkäänlaisia väärinkäsityksiä. Joskus poliisin tehtävät ovat sikäli kiireisiä, ettei hyvien tavojen huomioimiselle jää aikaa. Mutta jos siihen on mahdollisuus, niin kohteliaisuudesta harvoin on mitään haittaa. Ja jos olet epävarma, miten toimia, kannattaa kysyä.